Työttömyys kääntyi kasvuun joulukuun luvuissa. TEMin työnvälitystilaston mukaan työttömiä työnhakijoita oli 1200 henkilöä enemmän kuin vuosi sitten. Erityisesti työttömyyden kasvu kohdistui miehiin, sillä naisten työttömyys väheni edelleen. Osaltaan työttömyyden kasvua selittää kokoaikaisesti lomautettujen selvä lisääntyminen. Kuitenkin samaan aikaan pitkäaikaistyöttömien määrä väheni edelleen edellisestä vuodesta. Alueellisesti tarkasteltuna työttömiä työnhakijoita oli vähemmän kuuden ely alueella. Isoimmat vähennykset oli Etelä-Savon, Kainuun ja Lapin alueilla. Sen sijaan Pirkanmaalla kasvu oli suurinta. Työttömyyden kasvun Yhteydessä kuitenkin avoimia työpaikkoja ilmoitettiin TE-toimistoihin edelleen enemmän kuin edellisenä vuonna. Joulukuussa avoimia työpaikkoja oli yhteensä 104 000, joka oli 14 500 enemmän kuin edellisenä vuonna.